Oililta. Tervetuloa tutustumaan tähän upeaan ja tilavaan kotiin, jossa ylellisyys ja käytännöllisyys kohtaavat täydellisessä harmoniassa. Tässä kodissa on 3 avaraa makuuhuonetta, joista jokainen on suunniteltu tarjoamaan mukavuutta ja rauhaa. Yksi makuuhuoneista on varustettu tilavalla vaate- ja pukeutumishuoneella, joka täyttää vaativammatkin säilytystarpeet. Laadukas Topi-keittiö on varustettu aamiaiskaapilla ja modernilla tekniikalla, joka tekee ruoan laitosta nautinnollista. Kuvittele itsesi rentoutumassa porealtaassa, jossa lämmin vesi ympäröi sinut täydellisesti. Tämä kylpy on täydellinen tapa unohtaa arjen kiireet ja nauttia rauhallisesta hetkestä. Kotiin kuuluu myös 2 auton autokatos sekä runsaasti säilytystilaa lämpimissä ja kylmissä varastoissa, jotka tarjoavat ratkaisuja kaikkiin säilytystarpeisiisi. Tämä koti sijaitsee loistavalla paikalla lähellä erinomaisia liikenneyhteyksiä ja monipuolisia harrastusmahdollisuuksia. Tämä koti tarjoaa kaiken elääksesi mukavasti ja yleisesti. Tervetuloa tutustumaan tähän unelmien kotiin. Soita ja sovi oma esittelyaikasi. Näytöllä nähdään! Moi moi!